Lähdetään ihan tämmöisellä ydinkäsitteellä tässä, että kun meidän tarkoituksena tässä on oppia siitä, että miten palveluja muotoillaan, niin mitä se on sitten, mitä me muotoillaan. Mun tausta tosiaan on nyt viime vuosilta Hankkenilla, ja siellä on tämmöinen professori emeritus kuin Christian Grönroos, joka on hyvin tämmöinen niin kuin maailman johtavia hahmoja markkinoinnin saralla ja on tavallaan keksinyt tämmöisen palveluiden markkinoinnin. Ja nämä pointit on oikeastaan hänen tästä kirjastaan johdettu, ja saattaa olla ehkä tuttuakin asiaa teille joillekin. Eli kun palveluja tällain analysoidaan, että okei, mitä tässä nyt sitten pitäisi kehittää, niin ehkä yksi tärkeä asia on se, että nähdään se palvelu prosessina. Että se, mitä me kehitetään, on ehkä yksittäisiä kohtaamisia, toimintoja, tämmöisiä niin sanottuja totuuden hetkiä, kun asiakas ja yritys tai organisaatio kohtaa. Mutta ei pelkästään niitä yksittäisiä tapahtumia, kohtaamisia, vaan niiden muodostamaa tämmöistä kokonaista prosessia ja sarjaa, koska se on se, että miten se koko kokonaisuus, ei pelkästään yksi tämmöinen steppi ja kivi tässä matkalla sinne toiselle rannalle, vaan miten se koko kokonaisuus toteutuu. Eli vaikka sieltä yksi kivi olisikin vähän hatara, niin sieltä saattaa hypätä sitten toiselle kivelle ja saadaan tämä polku pelastettua. Eli prosessiajattelu on ehkä tässä tärkeää pitää mielessä. Toisaalta myöskin se, että kun puhutaan palveluista ja puhutaan tämmöistä aineettomista asioista, niin se, mikä on tosi tärkeää, on se, että mitä siinä ihmisten välillä tapahtuu, mitä niissä vuorovaikutuksissa tapahtuu. Se voi olla se, että se on niin kuin tämä palvelun tarjoaja ja käyttäjä on niin kuin juttelee keskenään ja tekee yhdessä asioita, mutta voi myös olla, että se on vuorovaikutus jonkun varausjärjestelmän kautta tai jonkun muiden fyysisten resurssien kautta, että tavallaan nämä hetket toimii siinä kokonaisuudessa. Ja sitten yksi ehkä tärkeä ominaispiirre on se, että palvelut, koska ne on abstrakteja, niin ne on myöskin tämmöisiä hyvin subjektiivisia, että se, mikä mun mielestä on kaunista musiikkia tai hyvin leikatut hiukset, niin ei välttämättä ole sitä toisen ihmisen mielestä. Eli me tehdään paljon töitä kokemusten hallinnan kanssa, eli mikä on se mun kokemus siitä, ja se, siihen vaikuttaa se, että mitä mun odotukset on. Eli rakennetaan niitä odotuksia, mahdollistetaan lupausten antamista, ja sitten sillä konkreettisella toiminnalla lunastetaan ne lupaukset. Että tämä on tämmöinen tärkeä balanssi, että mitä luvataan ja mitä sitten toimitetaan, että niistä muodostuu se koettu laatu. Eli se on ehkä tämmöisiä muutamia pointteja, mitä ehkä voi siinä pitää mielessä, että mitä me tässä kehitetään.